Oi vittu, kun pärisee lisää. Hello vai kaikille. Oi vittu, kun hyvä tarvitse naurattavaa niin vitusti. Oi vittu, mikä euforia. Nyt oli hisse per arashaka maistelu. Eihän se ole kuin sellainen 100 milligrammaa nikotiiniyhdekkyyset, et ei sen enempää näin. Muuten on sellainen aika mieron makuinen, että jumalauta. Nyt alkoi vittu sätimään tuolla. Onko valtaa sellainen iloisuuden olo? Ai jumalauta. Yltääkin vaan vaikuttaa samalla tavalla, totta kai kodi valuu. Oikein sellainen hyvä olo. Siellä ne vaan aivoissa vaikuttaa ilmoihin. Tämäkin pussi, vaikka sellainen huono olinkin alku, ei ole yhtään hyvä olo vaan tulee ja iloisuuden tunne. Se kyllä on vahvaa saatana. Hohojaa. Euforia taas tuli kaiken jälkeen ja näin. Hohojaa. Issi pieräsymys on taas sellainen. Huulee vaan. Sellainen vahva ja ehdottomasti melkein vahva, kun polttelee ja potkii tuolla huulessa. Hyvän maun antaa suuhun, mutta se potkiminen ja se kun polttaa niin saatanasti. Koko ajan vaan on helvetti, vaikka on täällä paikalla, niin euforia vaan voimistuu, voi jumalauta. Tässä jumalauta helvetin vahvaa. Koko ajan vaan kiittyy ja kiittyy. Eikä kiittyminen loppuun saatana se. Aina niinku alkoholilla vaan voimistuu euforia. Oi jumalauta, kun koko ajan vaan voimistuu ja voimistuu. Sellainen aikalainen mieto taikka keski vahva polottelu. Enkään ettei kestäisi. Ja hän muuten sellainen hyvä makuinen. Sitten alkaa pikkunen hyvän olon tunne. Nyt on pikkunen. Hyvän olon tunne lisääntyy ja alkaa tulla se euforia. Ja lyö koko ajan vaan enemmän euforiaa. Koko ajan vaan parempi olo. Koko ajan vaan helvetti taas se vaikuttaa. On tää vahvuus se kyli saatanalle. Se näkyy koko ajan tekee vaan parempaa oloa ja parempaa. Ensin alkaa pikkusen hyvä olo, tulee koko ajan voimistuu. Päässä vähän huippaa, mutta samalla euforia koko ajan vaan lisääntyy niin saatana. Koko ajan vaan parempi olo. Toimii kyllä tämäkin pussi niin saatana. Tällä kertaa oli ultra iseper ima. Sellainen omenan maku. Pikkusen kutkuttaa tuolla huulet, sellainen tunne. Pikkusen valtee liikaa. Polti ei kuitenkaan sellaista, mitä ei pysty hallitteen. Siinä se nyt taas helvetti tuli. Nyt se potkaisi. Ja pikkuisen alkaa euforiaa tulee. Joo. Samalla vaikutus, että euforia tuli koko päähän. Oi jumalauta ja koko ajan vaan voimis. Kyllä tästäkin samat edellinen pussi, voi jumalauta. Pikkuisen polttaa, mutta samalla euforia valtaa enemmän vaan alueita. Kyllä pussi taas teki tehtävänsä, voi jumalauta. Otetaanko tällainen tupla minttu tai miten onkaan sitten. Helvetti muuten huulessa sätii tämä tunne. On vahvaa.
Määrä onko? Ei yleisesti ole sanotaan. No eihän se oikeesti oo, mutta tässä kun leikillään tällä vittu sanotaan. Hohoho, ja ainakin hiuhuria tää aiuttaa jonkun verran, et mitkä on viisakka tämä. Ja hiuhuria jo ei paljon. Hoi. Kyllä se missään. Kyllä se aivoihin menee vaikka millaisena ja ei helvetti mitkä olotilat. Hän tekee iloinen. Tää pupsi on kyllä hän tekee iloinen. Vaikka millainen tilanne. Oho, jos pääs humiseen hiukan. Ja näin. Ojaa. Laulaikotaan vaan kaikille, oi jumalauta, mitkä olot. Ai jumalia kukoistaa tässä. Oi jumalauta. Ultra läps. Antaa sellaista niinku aika voimakkaan euforian tunne ja kohtalaisilla niinku sätii tuolla. Ja nyt tuli ja mikä euforia. Hyvä olo. Ei täällä hyvä ei vaan pitäisi käydä. Euforia tulee